kello on tommosen 5. Nyt on treenit LBG:llä, eli Levesbronski, niin ei LBG, Lauksot Power, vaan Levesbronski LBG, ja se on puhelinsoitolla aina auki. Otin tuossa leukoja 40 restpausella alkuun, ja apsaata ja maltoja. Katsois mikä meininki täällä. Joo. Noniin. Täällä me viritellään jo näitä kamppeita. Täällä on kumit on jo kiinni ja oho. Joo, laitetaan tässä. Joulun reeniä osa 2. Joo, 2013, nyt on part 2. Aika kovaa. Joo, VR-penkki liiton malli. Rapelle terveisiä taas. Taas vaan, että kippis. Hyvin on niin palvelu. On, ja Poolankka on edelleen siellä. Pari vuotta ollut reeneissä mukana. Eikö mä aleta virittelemään lammat päälle ja ei muuta kuin ihan vitun kovaan kuntoon. Joo, meillä vähän harrastus on tää haittaa, huomattiin tossa. Tää on tää aikaisemminkin huomattu, mutta siitä ei mainittu. Tää penkki kun ottaa vinopenkkiä, se on ihan flätti toi. Tulee hyvä kulma tonne selkää. Voidaan puhua kissan selästä tässä penkissäkin. Joo, voidaan saattaa kissan selkää penkilläkin. No joo, ei siinä, ei välitä siitä. Jalkaterät laittaa tonne taakkeen. Vähän pitää paremmin, mutta katsotaan. Joo, pari raskasta sarjaa tuolla tangolla ja sitten meillä on tuosta 15 kiloksi limput noin on. Niin läheti supistajan perään, niin katsotaan. Sitten me ollaan valmiit. Saatana. Käy myös hyvin. Jotkut on lyikynä, jotka käy huolella. On. Sen takia Juha ei päässyt, kun Juha otti vinopenkki. Ykkös maksimina ja lyikynä katki, saatan. Pass. Sit se on sun hiki. On muuten hyvä nää rannesiteet näissä. Rannetuet. Oh. Mä otan tämmöstä olkapäätä. Mä pekkaan tää liiton pystypuolella. Ja sitten vaan. Joo. Joo. Jep. Kovaa. Ja viparit. Liito olkapäriin. Ja sieltä kyynepätiä vaan. Jep, hyvä. Vinnossi. Jäätäni. Mennään vaan. Joo. Pumppa. Vitun kovaan kuntoon. Joo, toinen samanlainen setti ja keksitään sitten jotain muuta. Kohta kinkku, joo, kova. Onnistu. Eikä ovet lukkoon. Joo. Tuli ilmoitus nyt, että siellä on ruokapöytä kohta valmiina. Vedetään tähän loppuun tämän superin. Penkkiä otetaan tuosta päätyy levityksiä. Penkistä painoa pois, levityksen jälkeen suoraan takas penkki. Fikan rinnalle mulla. Katsoa sen jälkeen, jos himmaisesta ei siellä. Että nyt sen liiton kunniaksi otetaanpa sitten pudotus vaikka voimapenkkinä. Eli semikapea ote ja... Joo. Tälleen, liiton malli. Katsotaan sen mukaan. Joo, ota maansa tänne, niin saa sen suoraan. Okei, rullataan taas tänne, niin ei tarvitse niin paljon. Katsotaan se limpi.
syötään sankari tulikin. Juolla vähän sekin se kynä juttu onnettomuus kävi. Katsotaanko vimput. Putit. Putit on ihan ok. Vaan sitten itestä kiinni loppuun. Putit on tasan. Rökki on päällä. Sika on punainen kuin pannukakko. Eikö siis panno? Mitä? Mutta jouluset nämä limput. Huolisiko sitä? Kyllä. Sitten levityksiä. Ai saatana! Nyt sika on koko joulun töissä ja nyt vielä reenaamassa. Seffi sika on luudissa tänään kyllä. Niin kyllä. Olista mennään! Tuonut missään. Hyvin lähtee. Ja paljon. No niin, mietit sitä kohta saatte. Kinkut suoraan tisseihin! Vittu tuo irme. Sitten olisi voimapenkki tilauksessa yleisölle. Ei muuta kuin hyvää joulua. Joulua. Otti tästä jotain pois. Joo, kyllä otetaan vähän painoa, että saadaan joku toista tehty. Juolla on tosiaan selkää ihan paskalla, ettei se lyykynä silloin tuonne kotikin minun penkki ykkösiä. Sen takia juuri reunaat tänne. Joo, näin on. Muuttu lennosta tasapenkkiin. Juo, piti vetää pullo viinaa, et se pysty tulee tänne. Ilman, että sun on muista vähän tätä asentoakin. Eli se oli kapeuteen ja tosta. Jep. Jos. Pyrkkele. Joku sanoisi ehkä himmailureeni, mutta aika vitun kovaa.
Että tota, ei muuta kuin hyvää joulujatkoa kaikille. Ja sian takki auki. Kyllä. No, hyvää joulujatkoa. Aletaan kohta syömään ja minä en sano enää yhtään. Juhalla laskut päälle, pitää nopea tuikkaa sille tosta pullokouraa. Joo, palataan viimeistään keväällä. Hyvää joulujatkoa kaikille.